Jatketaan nyt keskustelua unesta huippu-urheilijoiden kannalta ja treenaamisen kannalta ennen kaikkea, koska meillä on Mehiläisen fysiikkavalmentaja Marko Yrjövuori tänään vieraana. Miten sä fysiikkavalmentajana näet sen unen merkityksen, jos nimenomaan ajatellaan huippu-urheilijan harjoittelua ja pelaamista? No kyllä se harjoitteluvaiheessa, jos halutaan kehittyä, niin silloin se riittävä uni on elintärkeä, eli ilman sitä riittävää unta ei kehity. Ja toki sitten pelikauden aikana, playoffsien pelikauden aikana, niin silloin se uni ja palautuminen, unihan on kuitenkin tärkein palautumisen muoto, että sitä unta pitäisi saada jollain keinoin sitten siellä playoffseissa ja siinä kovan runkosarjankin aikana, jotta saadaan se riittävä palautuminen kehoon. Niin kuin moni kotisohvallakin saattaa ajatella, että se palautuminen onnistuu siinä, kun katsoo telkkaria ilta myöhään, mutta onko se sama asia kuin sitten, että menee ihan oikeasti nukkumaan? No se ei missään tapauksessa ole sama asia. Totta kai se on ihanaa, jos pystyy makaamaan sohvalla ja jalat pystyssä, mutta se unta ei pysty korvaamaan, eli se ei ihan samalla tavalla palauta kyllä se sohvalla makoilu. Ja varsinkin, jos on se TV päällä, niin silloin sehän vaan lykkää sitä unta ja väsymystä ja sitä melatoniinin eritystä eteenpäin. Eli onko esimerkiksi päiväunet ihan hyvä vinkki tämmöiselle huippu-urheilijalle? Päiväunet on itse asiassa hyvä vinkki. On tutkittu, että motorinen oppiminen ja kehittyminen tapahtuu ja päiväunet auttaa myöskin siihen ja tottahan toki palautumiseen myöskin. Et kyllähän se melkein siinä iltapäivällä aamutreenien jälkeen pelipäivänä se kuului siihen ohjelmaan ne päiväunet ja varmaan melkeinpä jokainen ne silloin otti. No miten siinä suorituksessa näkyy, jos se urheilija ei saa riittävästi sitä unta? No kyllähän se ihan selkeästi näkyy numeroissa. On tehty tutkimuksia paljon, miten se vaikuttaa pelinumeroihin, epäonnistumisiin, virheprosentteihin ja niin edelleen. Kyllä siinä on ihan selkeä vaikutus. Mitä vähemmän nukkuu, niin sitä enemmän tulee virheitä kyllä jäällä tai kentällä. Jatketaan kohta unesta ja pudotuspeleistä Marko Yrjövuoren kanssa. Mutta kuunnellaan tähän väliin, että miten meidän asiantuntijana Pekka Saravo peliaikanaan varmisti itselleen hyvän unen pudotuspeliaikana. Lepo nousee arvoon arvaamattomaan keväällä ja tietysti pelirytmi, kun se on välillä tiivis ja me tullaan pitkiltä reissuilta, niin monesti se kotiinpaluu on sitten vasta siinä 1-2 aikaan illalla tai yöllä ja sitten seuraavana päivänä pitäisi kuitenkin jaksaa taas mennä, niin mulla oli hyvä semmoinen eristäytymishuone, kellarihuone, mihin mä sulkeuduin aina, siinä mentiin se reilu kuukausi vähän niin kuin perheen eli muualla, koska lapset täytyi kouluun herätellä kuitenkin 7 aikaan aamulla, niin kun itse oli tullut 2 hallille tai hallilta kotio, pystyi linnoittautumaan sinne ja nukkuu niin pitkään kuin unta riitti. No keväällä sitten pelien jälkeen palaaminen, niin vaati kyllä sinne yläkertaan palaaminen, niin se vaati semmoisen viikon totuttelutauon, että silloin oltiin joskus enemmän, joskus vähemmän kotona. Tuommoisessa kovassa pelirytmissä on tietysti tärkeää se, että sä saat tarpeeksi sitä lepoa ja se, että mikä on kellekin riittävä, niin se on hyvin yksilöllinen asia ja se koostuu monista asioista, myös ihan sitten tietysti sitä unen laadusta, että parasta, jos pystyy nukkuu semmoista ihan normaalia luomuunta niin sanotusti, eikä joudu käyttää sitten semmoisia, mitä joskus ehkä joutuu tuossa keväällä kovassa paineessa ja pelitahdissa käyttää vähän sitä semmoista kemiallistakin apua, että pääsee uneen, joten nukahtamistabletteja ja muuta tämmöistä näin. Mutta aina parempi, jos pystyy luomuna vetäseen ja kyllä mulla oli onneksi niin hyvä unelahet, että hyvin pitkälti sillä luomulla mentiin. Siinä siis Pepsin keinot. Mites Marko Yrjövuori, miltäs nuo kuulosti? Oliko noissa mitään järkeä? Olihan siinä järkeä. Mahtoiko hän mennä omasta tahdosta vai vaimoko sen sinne heitti? Sitä en tiedä, mutta tottahan toki näitä kikkoja on. Jotkut joukkueet laittaa kotonakin playoffsien ajaksi niin hotelliin koko joukkueen, varaa vaikka yhden kerroksen sieltä, että saavat olla kaikessa rauhassa. Ja kyllä se unen turvaaminen on tosi tärkeää. Vaikeahan se on, kun mennään adrenaliinit korkealla ja kova meininki päällä ja ollaan väsyneitä ja niin edelleen. Noi nukahtamislääkkeet on vihoviimeinen keino ja ne yleensä on sellaista kosmista kemiallista unta, eli se ei siihen palautumiseen sitten enää vaikutakaan, vaikka luulisi, että kun sillä itsensä unen saa, mutta näin se ei vaan ole. Et kyllä noita konsteja on, jos joitakin. Ja tämä oli ensimmäinen kellariin sulkeutuja kyllä, mistä mä oon kuullut. Eli et ole Pohjois-Amerikassakaan? Ei Pohjois-Amerikassa, ei ainakaan kellariin, mutta kyllä siellä yleensä tosissaan niin kuin muutettiin hotelliin tai pyrittiin. Se on niin vähäistä se aika, kun pystyy lepäämään, että sen unen saa sitten kiinni. Et kyllä meillä oli aina sisäpihan huoneet hotellissa ja pyrittiin, joskus jopa eristäydyttiin jonnekin vähän kauemmas kaupungista, jonnekin spa-resorttiin, mistä sitten ei ollut mitään. Ei ollut baareja lähelläkään, sanotaanko näin.
Niin, Pohjois-Amerikassa siellä on myös aikaerot, jotka vaihtelee yhden mantereen sisälläkin. Miten te siellä hoiditte tätä aikaero-ongelmaa joukkueiden kanssa? Joo, se on totta. Eli Itä- ja Länsirannikon välillä on 3 tuntia. Eli oli kello 9 tai kello 6, siinä on iso ero. Ja sitä me tosissaan hoidettiin, puhuttiin vähän tuosta aikamatkailusta, time travel, ja se oli Vancouver Canucks, kun aloitti sen silloin joskus aikoinaan sen aikamatkailun, ja kokeilivat sitä, ja me adoptoitiin se heiltä, kokeiltiin. Eli tarkoittaa sitä, että kehot pidettiin koko ajan siinä länsirannikon rytmissä. Eli ei pyrittykään vaihtamaan sitä, että mentäisiin samaan aikaan kuin länsirannikolla treeneihin esimerkiksi. Peliaikataulut aika pitkälle, TV dominoi niitä, tarkoittaa, että ne pyritään pitämään sillä tavoin, että Itä-Länsirannikolla on helppo katsoa, eli se ei oikeastaan haitanut siihen sitten. Mutta nämä treenit, nukkumaanmenot ja muut tällaiset, niin niitä pyrittiin sitten pitämään keho vaan siinä länsirannikon ajassa, ja aika hyvin, niin kuin sanoin, se toimi silloin meille ainakin. En muista, miten Vancouverin kävi, mutta me voitettiin mestaruus. No niin, ja eikö yhdelle se mestaruus tuu, niin? Joo, ja tämä oli kyllä koripallossa, kun me mentiin, että Canucksit pelaa vähän eri lajia. Se on just näin. Hei, jatketaan Marko Yrjövuoren kanssa jälleen toisella erätauolla. Silloin puhutaan nuorten ja murrosikäisten unesta ja unen tarpeesta ja vaikutuksesta treenaamiseen.